ja sekoitat se taikinan peittää. Maito joukkoon kaada, seosta vatkaa. Lepäviipaleet kastele, munaseoksessa ne kuiskentelee. Paistinpannu lämpiää, voi sulaa sen pohjalla. Leipäviipaleet pannulle, laske niitä, kypsytä, älä salaa. Kullan ruskeiksi ja rapeiksi ne paista, pannulta pois ota. Ylimääräinen rasvatalous, paperin päällä laa. Kanelia päälle ripottele, makekutta se antaa. Herkullisia ritareita pöytään nautittavaksi kantaa. Hunajan tai marjojen kanssa ne nautii. Köyhät ritarit, herkullinen suupala nautii.